Sen olisi jos ajattelee, että se näyttää, että serveriin tässä on papereissa malli ja sitten se pitäisi sieltä Riska on leikannut puolet vuosista, hän on pisteessä pitun vastaan, niin sitä ei saanut millään ylipäätään. Toivottavasti kun leikkaa paljon. Moro! Ollaan yhteyksiä on hyvä reeniläitä. Sanoa pitkällä ei ole terveellä. Alright. Irti! Seuraa! Koska puhutin moottorista.
kakkosluokan koira numero 1 niin on suorittanut C-osan. Ja tämä koira, niin se on hyvin hallittavissa oleva koira, jolla on syvät puruliikkeet, mutta jonka puruliikkeet saisi olla vieläkin rauhallisemmat. Sillä on hyvät irrotukset ja koiraa ohjataan hyvin korrektisti. Avustajan etsiminen risteiden, koira lähtee määrätietoisesti etsimään, se kiertää hyvin piilot, tulee viimeiselle piilolle. Tämä on erinomainen vartiointi ja haukkuminen. Tässä koira aloittaa heti vartioimisen ja haukkumisen. Se painostaa hyvin maalimiestä, mutta se nyt on semmoinen pieni virhe se, että se tuppaa hiukan häiritsemään maalimiestä hyppäämällä maalimiestä vasten, mutta se koira kuitenkin suorittaa sitä tehtävää ja luoksettua käskyssä niin koiran pitäisi totella paremmin. Se on vielä erittäin hyvä. Avustajan pakoyritys, niin tässä koira odottaa rauhallisesti, lähtee heti perään, se saa suhteellisen hyvän puruotteen, mutta sen puruotteen pitäisi pysyä rauhallisemmana ja se irrotus on kunnossa. Tämä on hyvä. Hyökkäyksen torjunta ja vartiointivaihe, niin tässä koira saa hyvän puruotteen, syvän, pitää sen. Tässä se pysyy se puruote rauhallisempana, mutta se koira pitää pikkasen ääntä siinä puruotteen aikana. Ja irrotus on kunnossa, suoritus on erittäin hyvä. Selkäkuljetus, tässä koira seuraa kyllä hyvin, mutta ohjaajan tulisi pitää parempi etäisyys maalimiehen. Tämä on vielä hyvä. Hyökkäys koiraa kohti selkäkuljetuksen jälkeen, niin tässä koira menee. Se saa hyvän otteen, mutta se pitää hiukan ääntä siinä. Suoritus erittäin hyvä. Liikkuva avustajan hyökkäys koiraa kohti. Koira lähtee saavuttamaan maalimiestä. Se saa siitä otteen, mutta koiran ote on hiukan rauhaton. Sen irrotukset on kunnossa. Tämä on erittäin hyvä. Tänään erittäin hyvä 90 ja viettiominaisuus erinomainen.